Eipä hei, ja hyvin hämmentävää myöhäistä ajanko. Kattokaa nyt tuota Foxia ja Live Yliä. Ne on niinku lähdössä johonkin satana turmiokätilöiden musiikkivideon kuvauksia, josta tämä vääntelehti tässä niinku yrittäisi sitten tanssia jossakin 50 diskos. No, tervetuloa kuitenkin mukaan. Minun nimi on Ave, pelinimi on Jakkadelansi 3. Tänne mennään Jakkadelansi 3 läpi, mutta fetissiklubin kautta. Jos on tuskaksia, niin pistähän kanavan ihmeessä tilauksen. Tässä herkko kyllä piisee vielä enemmänkin ja monessakin muuksi. Mä pistän peukalaiset tykkäät Jakkadelansista ja ei muuta kuin lähdetään rytkyttelemaan. Viimeksi jätin siihen tilanteeseen, että vapautettiin näköjään jonkinnäköinen zombi. Ja nyt katsotaan, miten sen kanssa käy. En tiedä, saako se ilmaisen hyökkäyksen, jos mä poistan tuosta sen rangelta, niin se on pelottavaa tehdä. Mutta toisaalta mä voin myös kokeilla ampua sitä. Kattaako sitä ampua jollain tämmöisellä, joka todennäköisemmin ei ammu. Oho! Kalina on vielä näköjään korjaama. Se sai vähän ranaattia myös männäkerralla, mutta miksi silloin mukaan nupilla panssari? Kestävä äijä. Mikä ikinä virus siihen on iskenyt, niin se on taas kyllä uskomattoman kesto. Jos tiedätte, mistä puhutte. Älä ammu live. Please. Ennemminkin sinun kuuluis paikata näitä minun tyyppi. Kalinalla alun perinkään ei ole oikein mitään menettää. There's not on the dead part body. El quinto gemello. Opened my own bar. Crunchy lady love. Manny's bar. Onko me nähty semmonen? Ehkä. Ehkä ei. No niin, onko nyt semmonen trapsu, minkä live-verki jossain? Jihuu. Elävä kehtä. Ite puraat, niin ite kyllä kopeillatkin. No, nyt sitten tuon helvetin ranaattiruljenssin takia ja minun mammikourasten pitäis niinku setä refleksit ei enää riitä. Se pitäis olla joku setä peukalo keskellä kämmentä. Setä kourat. Ei se kuulosta täältä seksielokuvalta, minkä mä näin nuorena. Anyways. Meni sen ranaatti sähäilyksen takia, niin paljon aikaa hukkaan. Ei aikaa tuolla, mutta aikaa siihen, että täytyy hoitaa nämä. Kattokaa nyt 5 ton haveria. Mulla kannattaisi melkein mennä tuonne kaupunkiin sen takia. Nyt mun kaikki nämä suunnitelmatkin uusiutuu ja muuttuu, kun Foxin kontrahti on voimassa enää alle vuorokauden. En minä sitä kesken voi tuolta ainakaan antaa kenkään, niin kuin meillä on sille korjaaja ja korvaaja tietysti. Joten mennään harausasiin. Harausasi. Ja se, että Omrin sai lähteä, mutta Foxi ei sentään, niin kuin, se on level 5 ja tälleen. Mutta se vaikka kun punssilla lähestyy kans tuo päivä, niin minusta tuntuu, että mä haluan, että Foxi on siihen mennessä niin kuin eri tiimissä. En tiedä tosi, jos mä laitan sen eri tiimiin, kun mä neuvottelen Punssin kanssa, että vaikuttaako se, että pitääkö se olla kokonaan, onko se sitä mieltä, että Foxi ei ansaitse töitä eikä ruokaa käydä. Mutta katsotaan. Busy girl, and there are a lot of people who'd like to get started. Busy girl in a busy world. You don't want to wait until the last minute to make a commitment. I'm glad to know you. Pikkusen laitetaan kerralla. Vähän kärkeä. Vähän kärreillä. Itse on sellainen sama operaatio toisessa paikassa. On tämä uskomatonta. Anta cruel, lojaalti, sector, chance, force, noir. Katsotaan, mikä tästä täällä kaikki oli. Wild Dogsia 14 kappaletta ja täällä on... Joo, harrastuksensa kullakin. Harrastuksensa. Intelia on kerätty vielä pari sektoria tästä eteenpäin. Esimerkiksi täällä on jotakin jännä. Merkrifa. Ah, me ei tuolla käynytkään.
Täällä on toinen Middle of Nowhere Farm. Yksi me on käytetty jo perkaamassa. Sergei Compliance, Hold a Watch in Panto Cruel Downtown. Eli pitäisi löytää kello jostakin joltakin. Panto Cruel Sluunus. Koko Goyle has been kidnapped. Toivottavasti se ei ollut se mosse, minkä se Pasi eläessään niittäisi, eikä se kuulla senkaan mua. No, en mä oikein näe, että meillä olisi hirveästi muuta vaihtoehtoa näillä, kun ruveta tässä paikkoomaan, kun mikä ero siinä on, ollaanko me kaupungissa vai ollaanko me täällä keskellä niittyä, kun me parsitaan nämä ystävämme kokkoja kanssa. 40 medisiiniä ja 40 jää, niin kyse sen. Näillä on kyllä lääkkeet niin kuin loppu ja väärät. Siitä tulikin mieleen, että pitää varmaan, meillä on rahatilanne tiukka. Mut silti pitää katsoa vähän popireita, että mitä siellä on. Oho. Timed betting. Timed betting. Timed TNT. Tänne on tullut uusia systeemi. Cheats. Mistähän tuo on? Tuo on varmaan joku modi unohtunut, mitä mä oon testannut silloin, kun tapahtuu tämä uusinta homma. Tällä tässä pois päältä. Ei kuitenkaan käytetä sitä. Metsejä. Viimeiset metsit. Tilataan samalla jotain muutakin, kotettiin niitä. Gunpowderi olisi hyvää matskua, sillä saa ranuujeleita ja partseja tarvii varsinkin se meidän toinen tiimi. Että hyvä saa omat vastansa. Täällä on vähän kaikkea jännä. Grilled Bear Survival Guide. Increases Wisdom. Nyt ei ole varaa ehkä ihan tuommoisiin heräteostuksiin, mutta yhden naatin aina voi tilata. Meninkö itse ihan kelle vaan, niin se on hyvä ostos. Se on 400 ja tämmönen dynamenttipötkö olisi 600. Täällä on melkein sama. Nyt varmaan tää on aika paljon isommalle alueelle. Tää on 51 damage. Tätähän ne yhdet tarvis, niin niitä on eliittejä. En tiedä, tää on kyllä niinku super heavy penetration. Siitäkin jotkut tykkää, mä tiiin. Mikäs tällä on? Penetration heavy penetration. Tää on niinku super heavy. Tekee meille kokken. Äläkää tuomitko. Heavy armor helmi. Kumpersumet. Mutta hyvin rikki. Kaasunaamari. Ei ois pahaa. Tyrrin puoleisia on noja. Viholliset pottelee aika mukavasti onneksi. Kamppahia. Näitä mä en raskas rotatilaille myöskään, vaikka käyttistä voisi ollakin. Mutta mitäs, niitä on panssarilla pääsi luoteen varmaan. Onttokärkiä, ei. Ei. Slap. Improved armor pen. 50 slappeja. Kalliita. Niin paljon tuossa yhdessä on. 10-5. Ei siinä voi olla 10 ammusta vielä sellaisena. En tiedä. Mutta hirveästi ei kyllä näytä niitä AP-ammuksia ole myöskään tällä myynnissä, että silleen se sikäli. Onkohan tämmönen rakuulo mistä kotosi? Niin kuin vois päivittää niille kahdelle tietty kyllä kelle niin kuin tommoseen sitten. Sitten kunhan on rahaa. Sitten kun on rahaa. Osia, molotovia. Ei oteta muuta, eiköhän me näillä väritä nyt sen verran. Mennään cartwheelingiin. Ja sitten hirviönä ei ole vaihtoehto. Se on Kakao Porto tai Flag Hill. Mä luulen, että siitä ajassa, kun ne on tullut tänne Flag Hilliin, niin se toinen tiimi on vieläkin tuolla Hemmetin saarella. Nyt pitää niin silti hakkea ne tuosta sektorista. Mitä siellä lääkkeihin jää? Laitetaan tuonne Kaakaoon. Siellä ne on niinku ja pistetään sitten kun ehtii. Hyvä se on. Niin jotakin on ensin laitettu nyt sinne. Lock shop. No thanks. No. Parantelu puuhia sitten ja
nämä täällä puolestaan. Mä niin, joku lähti meille jättää sähköpostia aikaisemmin. Siitä projektista, mikä se oli se. Mitä tapahtui silloin pari viikko sitten. Niin kuin peliajassa viikko sitten. Unread. Ombren Invoicery. Daily Chien Newsletter. Brace yourselves, everyone. This is a hard newsletter both to write and to read due to the recent atrocities committed at the refugee camp. Joo. Colonel Jules Fogg has been tasked with forming an investigative body to collect evidence about the attack. Eli ne on saanut jonkun armeijan voimavaroja tavallaan käyttöön, että saavat meidät jäljittää, kun me oltaisiin syyllisiä. Source of the chemical weapons. Eli se ei ole ihan perus sinappikaasua ollut, ehkä ketsuppi tai sibulihake. Jose, veritable evidence that the foreigners are working with the Legion. Adonis is going to bring in additional forces to Grange. Niin, ne on Adoniksen ja armeijan porukat. Toivottavasti tässä ei tule tankkeja lopuksi niinku. Jotka täällä oli se kakkos. Ikävä kyllä. Onkohan penis pilleri? Leili Wender. Information broker. Information is what broker. No, eipä tässä auta kun maksaa palakkaa ja heto rutkuttaa menee. Kalina Fox Gruntis. No, tired girl. Täällä on Ulfilla 1, Torilla 2. Mä luulen, että neuvovalaimit siirtyy eteenpäin. Mikäs täällä sitten? Lähinnä mulla tuo Kalina huoletta, kun se on ihan riekaleena ja eikä tuo Voxikaan nyt aiheessa kumpikaan niistä on mitenkään kovin erottisessa vajossa. Mutta tämä tiimi sen sijaan, mä sanoisin, että siellä se seilää, että niiden dynaamitit menee. Straussi, eiköhän me siitä aloiteta, siellä on kuitenkin 9. 9 Raussi. Sentään meillä on Intelia, jos sitä nyt iloa on, kun emme nähdä sitä tutkaakaan. Eikä mitään. Toisaalta niin tuo kaupunki, siellä saattaisi olla niitä tyyppiä, jotka meitä auttaa. Ei niin kyllä auttanut ennenkin. Eli kylläkin sitä on vähintä vähän mitä on. Ehkä me lopulta saadaan vietyä niille se koneekin väri, mitä ne oli vain, vai mitään runttia meiltä. Anyways. Täällä oli se miinakenttä, eikö ollut? Emerald Coast. Coasting the Emerald. Sitten siirretään Shocken takaisin tänne niin kuin tiimiin ja se menee sinne kärkipaakolle. Kaiken kaikki on ihan tässä ympäri. Sanko. Jepulis. Noniin, eli tällä kokoonpaneskelulla. Katsotaanpa, että onko näillä menneet. 4 tuntia 4 minuuttia ja Hero yksinään konkoilee sinne tasan 4 tuntia, eli pikkusen jopa nopein. Elikkä se on sitten lähetettävä tämä eheltä ja Horse Move. Ja sitten Perolle samaan suoraan. Horse Move. Settimästä 9 naisesti, herrat. Ai, oliko ne kaikki tired? Niin kuin se yritti sanoa. Getting tired, eikö ollutkin? Break the wrist and walk away. Break the wrist, walk away. Noniin. Tää oli se miinakin, että onkohan ne miinottuna uudelleen, Hermanit? Sentries. Ja sitten täällä on se Bombastic, mikä se oli. Very fantastic. Sitten missä meillä on? West Deployment Zone. Eli meillä on pakko tulla tähän, suoraan tähän paljaalle. Ja tämä on patrullen, Dunder Patrullen ja
Heavily Patrol, kaikki on satana partioita ja Varvi. Varvi Lind. Koska teollaan olisi kuitenkin tuota niinku peitettä, mutta toisaalta jos sulla on partioita. No, eipä se aata kun luottaa sitten näihin meidän tuota Inteliin. Me joudutaan olla melkein niinku sokkona sen varassa jännittää. Ja keskellä päivää. No. Yes. Fero, eikö Tiinasta liitty porukka? What? Eikö olisi notin? Ready. Going undercover. Koska meillä on Barry mukana, niin meillä on hyvinkin mahdollista raivata tuosta tie läpi myös. Important lesson. Do not play in minefield. Niin. No meppä sinä leikkimään sinne kuitenkin. Koska jos tämä on huonommin vartioita, vaikka sinä olikin, että heavy lipat. Mulla nyt lähinnä kiinnottaa... Enemi. Kiinnostaa se, että onko ne uudelleen miinottanut sen, ja onhan ne. Ja missä se enemi? Tuolla on. No taas jotakin eliittijoukkoja. Tuolla on enemmän varusteita tuolla yhdellä äijällä kuin koko tällä B-tiimillä yhteensä. Tuke nyt ihan reilu tuota. Sievästi. Mä en tiedä, onko tuo niinku Pasilta viime kerralla jäänyt. Ei sillä olisi jäänyt monta. Joka kerta tämä on pieni riski. Explosive 93, mutta se on riski on lähteä koko bruukalla pyöriin. Ja mä en tiedä sitten, että jos ne on tuolla löydetty, että estääkö se silti niitä äijä juoksemasta noihin. Minusta tuntuu, että ei. Minulla on jotenkin sellainen mielikuva, että vanhoissa Jacket Alliansassa ja näissä. Niin. Sä ensin merkkaat ne miinat ja sitten niin kuin lähetet ne tyypit juoksee siitä. Ja ne juoksee niin miinojen päältä silti vaikka. Se on täysin merkitty ja ilmoitettu, että siellä on liidu, siellä on gaadi. Sinänsä kiinnostaisi just toki, että jos viholliset saisi houkuteltua tuon miinakentän läpi, niin ihan itse saattaisi niihin miinoihin juosta. Ja itse asiassa ei kannattanut purkaa niitä, kun mietin, niin niitä miinoja voi... Minä voin ampua niiden alta myös, jos mä sen lähden. Jälleen ei kyllä passaa semmoinen parryä kanssa on mikään agility-mestari. Eikä sillä oikeastaan ollut koskaan koira. No. Ehkä meidän paras taktiikka tällä hetkellä on lähteä Blood Eeltä, koska se on se... Se on se meidän sneakki. Kyllä mulla ei ole yli 90. No kohtuullisia on, mutta tää on niinku 96. Se on lähes näkymät. Onhan ne sokit jo. Sokiko ei muka kukka. Noniin. Toivottavasti se on totta. Skarswats. Siellä on kaksi Skarswadia. Miksi tuolla sokilla on tommonen ääni? Mätää! Okay. Quiet and deadly as the plague. Blood. Bloodhound gang. Ready. Bang. Mitä täällä oikeesti... Tällä puolella suojapaikka. Tuolla on yks. Quiet. Laita sen siihen ja... Milloin me plaadin tälle toiselle puolelle? Missä tämä nyt oli se sopia äsken? Kyllä siinä sokille oli tuossa. Keep it low and slow. Sitten mä epäilen, että näin jengon syytä olla kanssa paikalla ja
Itse asiassa nyt kun mietin, niin kellä on mitkä asset Chuckille. Gruntilla kertaa on taipumusta ennenaikaiseen laukaisemiseen. Sitten Wolfi, semmonen, joka jokseenkin voi kuvitella myös päivänvalossa joskus johonkin osuvansa, jos se on tarpeeksi lähellä, joten lähetetään se kans sinne. Runtuja. Turvallakin. Se on 75 marksmanship. Entä Tero? 70. No parantajat ei oikein ammuskelevaista porukkaa, mutta ei niin kaikki. Sitten on vähän se, että yritänkö mä Shokilla tehdä. Mä oon Bladiin nojannut ja luottanut ja se on hyvä ollut. Mutta jossain vaiheessa Shoki on aika lunasta, niin kuin tietenkin paikkansa täällä johossa. Se ei tule olemaan ehkä tällä laukauksella. Sitten myös Bladi on aika vaikea hiipiä tuohon lähelle, kun niitä on kaksi. Vetelähän se voi viskoa kyllä. Sekinhän tuli sitten seuraavaksi viisaa. Vaihtoehto yrittää. Jos tuntuu, että vähän jahkaillaan tässä, niin ihan sitä tehdäänkin. Se on tällä pelillä ominaista. Tuosta periaatteessa voisi päästä ainakin Bladilla tänne hoitella selustankin, mutta sitten se on yksi nyön kahden kanssa. Milloin mä haluaisin niin yrittää yksikään täällä virtsalla. Sneaking up on the Skazwas. Skazwas. Ei näissä sillä totua. Hirveän hankala. Tää niinku pelas vanhaa kommandosi. Got a little surprise treat for this Skazwas. Tuolla liian kaukana ihan reilusti. Ei se tästä kohti vielä näe sitä. Laarilla on kyllä hyvä stealth, pakko sanoa. Liikkuu vaan niin arvaamattomasti, että tekisi mieli niin yrittää vähän pukutella selkäpuolella. Mutta toisaalta jos en tuosta sitä edes näe, niin kuinka hyvin nuo toiset sitten pysyy piilossa. Jotenkin en luottaisi sitä siihen. No. Lopputilaa kiintolevyltä ja katkaisi nauhoitusta. Toivottavasti tämä nyt linkkaa tuohon perään. Katsotaan, saanko minä erittää tuohon. Vai minkä tehdä. Mutta ei tässä nyt hirveän pitkä siellä jaksoa. Jätin vaan vähän tähän Larin kyttäilykohtaukseen. Ja näinhän se on, että tekisi mieli toki tuosta käydä vähän tuikaseen. Stealth. Kill chance. Niskaan 3 pykälää. Ei se haittaa sen valaamista, se ei vielä maksa mitään. Nyt sitten nämä vois kyllä olla täällä vähän lähempänä jo valaamivuissa. Koska ei ne tuota kaukaa osu. Ja piilopaikoista tässä tulee herkästi uupana. Noniin. Kenet sen näkee? Parry tietenkin. Niin helvetin. Vlad on tuossa niinku näkymättömänä ja Parru tulee siihen. Ei, mitä jos on tällä? Vehtikä edes. Luur. Kun tuo toinen vartija lähtee, niin oikea hetki. Ei, miksi ei se lyödy sitä? No mitä hittoa? Miksi ei se lyödy sitä? Sehän oli siinä niinku... Kuuluu ollakin. No. Näin me opitaan edelleen asia. Mutta hei, nyt me voin ampua tuon miina myös sen alta. Jostain syystä se on myös weak sauce. Ehkä joku mele. Ehkä joku tuota militia on antanut sille. On free move. Militia, jos on antanut sille jonkinnäköistä runtua joskin. Käytä vaikka veitikkö. Severely wounded.
Rävi vettä. Kyllä. Sinne vaan. Sinne vaan ja päätä piilä. Ai se voi mennä piilä. No. Sitten päältä menemättä. Harmi, että nämä muutkin aika paljon. Ai niin, Gruntikin ampui jotakin, mutta ei nyt tee kärryä, että olisiko se mihinkään osunut. Wolfi ei myöskään ole. Wolfi ei myöskään ole enää piilossa. Watch this. Can't see me now, can ya? Overwatch this. Watch over the pups. Sit. Hello. Aina sillä on se flareja, niin se pystyy heittämään sen toisesta käestäkin. No ja sekin toimii niinku granaatti. Totta kai se toimii, mutta unohdin. Hyvällä menestyksellä. Hyvällä menestyksellä hiivitte, sehän on tuttu homma ja puu. Shokea. Kuttapa sinä kätte. No pinnaako se sitä vapanna? No nyt. Katsotaan mihin se liikkuu. Kuttuuko se kuinka monta muuta? Mitä hitto? Miten se osuu siihen? Ai niin hitto se, sitä krittiä. Taas mä unohdin, että sille piti kerätä. True crit. Mistä ravosta se sen mukaan näki? No. Ehkä se toinen on ottanut edes vahinkoa. Näiden medic. Se toinen on ottanut edes vahinkoa sitä ja nyt me voi heittää edes molotovilla sitä. The enemy is looking at me the same way Muzza did when I was being insolent. Eihän se tuossa edes tuossa alueella, niin miten se osuu siihen? Se on myös yksi kysymys. Se varoittaa, mutta... Ai se on just siinä. No, sanotaan, että se oli semmonen jakso se, ja jatketaan tästä ensi kerralla. Taas opittiin jotakin. Että, esimerkiksi, että aina se tee sitä puukkohyökkäystä, vaikka se valmistelee. Mutta tämä taistelu alkaa ensi kerralla alusta, joten eipä siinä nähdään sitten taas. Ja kiitos, kun katsot jotain kommenttia, jos on sinua yllättänyt jakkadalleensa monilla eri tavoilla. Sylettää ja niinku aina ärsyttää. Tosi monesti on ollut kaiken näköisiä käyttöliittymää ja muita ongelmia. Ei varsinaisia bugeja, mutta any kills! Sitäpä kyllä jos tykkät jakadalleensa siitä huolimatta. Mikä tärkeintä, niin kiitos kun katsoit ja nähdään ensi kerralla. Hyvää yötä!